Nyt on tehty jatkotutkimus siitä, kuinka usein suomalaiset pesevät tyynynsä. Viime vuonna 30% suomalaisista ei pessyt tyynyään koskaan, mutta asiaan on tullut muutos, sillä nykyään määrä on vain 16%. Kyllä vuodessa tyynyn peseminen on jo parantunut, mutta edelleen 16% suomalaisista sanoo, ettei pesä tyynyä ikinä, eli parantamisen varaa kyllä riittää. Likainen tyyny aiheuttaa rähmimistä silmään, poskiontulehduksia, korvatulehduksia, infektoitunutta räkää valuu tänne kurkkuun, kurkko turpoo, tulee hengityskatkoksia ja kuorsausta. Terveysriskien välttämiseksi tyyny on hyvä pestä säännöllisesti tai vaihtaa kokonaan, jos sen huoltaminen ei enää ole mahdollista. Tyyny pitää pestä 4 kertaa vuodessa vähintään. Jos on oikein kova hikoilija, niin kerran 2 viikossa. Tyyny pestään pesuohjeen mukaan, 60 asteen pesu, kevyt linkous, pikkusen kuivaus rumpua ja sen jälkeen tasolle kuivamaan. Tyyny kannattaa heittää roskiin, jos tyyny on ollut pesemättä yli vuoden. Tai sanotaan, se on yli 2 vuotta vanha. Uutta tyynyä hankittaessa vanhan tilalle pitää ottaa huomioon muutama ergonominen asia, kuten tyynyn koko ja muoto, jotta yöunet saataisiin räätälöityä jokaiselle oikeanlaiseksi. Hyvä tyyny on sellainen, että niska tulee hyvin tuetuksi. Olkapäälle löytyy helposti tilaa, ettei tarvitse etsiä tämmöistä lysyasentoa sitten sen takia. Parhaitenhan tämä selviää mittalaitteella ihan yksilöllisesti mitaten ja säätämällä tyyny just eikä melkein itselle sopivaksi. Tyynyn ostaminen lahjaksi voi tuntua melko hankalalta, joten mistä voi tietää, mikä on hyvä tyyny toiselle ihmiselle? Hyvä tyyny on aina säädettävä. Jos ei tunne sitä, kenelle se tulee, varsinkin yritykset on ostanut joululahjoiksi erittäin paljon tyynyjä, ehkä viinin sijasta, niin on hyvä, että täytettä voidaan lisätä ja vähentää, tai paloja voidaan lisätä tai ottaa pois, jolloin me saadaan säädettyä jokaiselle ihmiselle sopivaa.